Täältä Harri. Halo. Halo, numeropalvelu. Halo, ja täällä on Karpilahta Harri. Hei. Kun tuo 0100 sanoi äsken, että täältä saa strippipalvelunumeroita. Voisi katsoa, onko ilmoitettu. No hyvä kun Korpilahti, kun täältä Savosta kun tässä 4 kaverin, Henrin, Tepo ja Vertti kanssa tässä vähän iltaa viettele, niin ei tässä mitään tekemistä ole kuin muu kuin runkata. No niin, nyt voidaan lopetella varmaan. Ei vielä. Anteeksi teidän kerekielen käyttöni, mutta tarvisin jotain viihdepalveluita, kun täällä on vähän tylsä ilta. No viihdepalveluita ei ole Korpilahdelle ilmoitettu, että sillä tiedolla ei tule mitään. No entäs Kuopion läheltä mitään palveluita? Miten sä tarkoitat viihdepalvelua? Aikuisviihde vai ravintoloita vai? Aikuisviihde mieluita. Niitä on muita kuin jotain nyt ihan nauhoita numeroita, mitkä on aika harvoja, mutta toki voin niitä sinulle antaa, jos haluat. No minä otan tässä paperille ylös. Sanohan ensimmäinen. Otetaan hetki. Kyllä minä otan. Minä on koko päivä aikaa. 0700 Kiitos. Seuraava. 166 Selvä. 8 Kiitos. Ja mikä tämän nimi oli? Aikuisviihde Crestadel. Mikä? Anteeksi? Aikuisviihde Crestadel. Okei, aikuisviihde Crestadel. No sitten seuraava. Se on tuolla 0700 Kiitos. 952 Selvä. 82 Selvä. En vielä kyllä tiedä. Anteeksi? 0700 07. Voit toki sitä seksipalveluita tarvita nyt siellä. 921 Anteeksi, minä kuullut tuota oikein. 921 921. Kirjahan tuota ylös. Kotki! No mitä helkuttia vielä Kolme haluaa sitä nolla. seksipalvelut? Mikä tuon numero oli? Anteeksi, nimi oli. Aikuisviihde Telemetro. Telemetro. Tiedätkö siellä minkälaisia palveluita? Tarkoitan pelkkiä se Mitä? Kuule pienintäkään hajua. Etkö siellä ikinä muka tilannut tuolta? Tai Crestadelista? En oo. Tiedätkö ketään kaveria, kun sieltä olisi tilannut jotain? En tiedä. No mitä siinä mahtaa olla vikaan? Onko sinulla niin paljon miessääraa, ettei sieltä kaipaa tuollaista? Ei. Voi helekatti, kun sinä oot suosittu. Tiedätkö, kun minä tuommoisen naakkasen jostain saisin, niin kyllä minä olisin onnellinen, kun täällä Korpilahdella on vannota lehmänlypsäjiä. Ei mikäs sitä niissä. No, onhan niissä nyt vika, kun tissit on kuin lehmäutareet. Mutta tiedätkö mitä? Kun minä ajan tuommoista vanhaa savuttavaa traktoria, niin onko sillä hybridiaato? Ei oo. Onko sillä mitään aatoa? On mulla. Minkälainen? En kerro. Miksi et kerro? No eikä sitähän kun. No, tiedätkö mitä? Niin. Se kuormittaa ympäristöä aivan kamalalla lailla. Kyllä. Jota sinun kannattaisi luopua sitä heti, tai mies ottaa vaikka en tiedä kenelle, mutta kyllä jollakin, kuka se hoitelee se aato. Varmasti luo. Miksi luovu? Näin ilman autoa ole. Onko siellä rasisti, kun siellä noita kiinalaisia niin kovasti syytät? Niinkö? Ootko rasisti? Meillä on rasisti 022. Totta kai. Kyllähän sitä vaan tarvitsee. Rasisteja tarvitaan. No se on helvetin hyvä juttu, kun niitä neekereitä voi yhtään sietää. Eikö siellä? Totta kai kaikki saa olla sen versio, kun tykkää. No miksi sä sitten sorrat niitä tuo Afrikassa, Keniassa ja Somaliassa? Paljon tummaihoisia, vähän normaalimpia, tummempia ihmisiä kärsii paljon, kun siellä saastutat sillä sun vanhalla Opelin romulla. Ei se niin kovin vanhaa. No on se nyt ainakin 5 vuotta. Ei se niin lähellekään. Tiedätkö mitä? Jos sinä oot puhelinpalvelussa, sinulla ei ole varaa uuteen aatoon. Kyllä mulla on. Sinulla ei ole mitään varaa, kun siellä on tommosessa hanttiduunissa. Kuule. Kyllä minä kuulen, tämä on uusi puhelin, kun meillä on niin perkeleesti varaa. Jota
Ei, älä siellä yhtään minulle ruppee minun varoistani puhumaan. Niin. Eli ota siellä vaan parempi aato, niin mie tulee tarakastamaan se. Tää Korpilahti on... Parempia enää myydä. Mitä? Ei niitä paljon parempia enää myydä. Kuuletteko mitä? Mie näin tuon siinä savuttavan paskakottero yksi päivä tässä kaulla. Se oli aivan surkeassa kunnossa. Seisin mä varmaan katsastuksesta läpi. Pääsee vielä moneen vuoteen katsastaa. Ei ei siinä ole mitään katsastettavaa. Mitä uusia taas? Ja uusia ei tarvi. Osta siellä vaan semmonen hybridi, mikä ei ympäristöä koormita niin paljon. Ostathan. Jos sä et semmoista osta, niin mies ota ympäristöagenteille. Ne tulee ja räjäyttää sinun auto. Soitan vaan. Tervetuloa. Tervetuloa emme sinne. Ite tuu, kun me pitää kaveri asialle. Että mie ite japuan kiinni siitä. Niin, no vaikka sitten kaveri katsastaa, että se olisi komea. Tiedätkö mitä? Eihän siu ota. Eihän siu ota, kun etsiä kelepaa hänelle. No voi vain. Onpa surullista. Se on surullista siun kannalta, mutta se mun kaveri. Oikea playboy. Korpilahe playboy. Kuule, reipänit päässä ajelee oikein Yamaha uudella traktori 4511 pitkin kaupunkiin. Heinäsuussa talikko-olalla saa naasta niin paljon kuin haluaa ikinä. Ei voi sitten valittaa. Ei sen kannata valittaa, mutta hän on ympäristöagentti. Hän tulee ja vie sinun aato ihan milloin hän tykkää. Ei, se niin voi tehdä. Juo ei vaan. Kyllä hän tekee mitä hän haluaa. Muut tekevät mitä pystyy, mutta ei kuule. Tiedätkö mitä? Kari se tekee mitä haluaa ikinä. Joo, ootkohan? Joo, mutta